No niin, hyvä Elisa. Poljehan. Ja vielä. Vieläkin kovemmat vauhdit. Polje. Hyvä Elisa. Vielä polje. Polje. Ota taas vauhtia. Hienosti meni. Hyvä Elisa. Ja vähän vauhtia. Hyvä. Sulla isojen teko. Moi. Näin sitä tehdään, äiti. Niinkö sitä tehdään? Yritätkö uudestaan? Selvä vaikutti. Selvä. Kiva nähdä. Eli sä täältä takaa pitää pukata niissä. Et sinne asti niinku. Kato. Äiti kato. Hyvä.